Mä olen siis itse sisätautilääkäri ja toimin kahdessa eri yksikössä. Helsingin yliopistossa teen tutkimusta ja opetan lihavuustutkimusyksikössä ja sitten HYKSissä vedän lihavuuskeskusta, joka on siis vaikean lihavuuden hoitopaikka HUS-alueen lihaville. Mutta me ollaan keskitetty lihavuuden hoitoa aikuisilla sillä tavalla, että meille on tullut myös jonkin verran lähetteitä ympäri Suomea silloin, kun on erityistapauksista kysymys, että hyvä teille tietää, että tällaista konsultaatioapua kyllä pystymme ympäri maan tarjoamaan. Mulla on tasaisesti sidonnaisuuksia erilaisten lääkefirmojen kanssa ja olen saanut myös apurahoja. Tässä aikuisten lihavuuden käypähoitosuosituksessa, kuten myös tuossa lasten lihavuuden käypähoitosuosituksessa, kaikkein tärkein muutos minun mielestäni on se, että tämä tekstityyppi on yritetty saada mahdollisimman sellaiseksi potilasystävälliseksi. Me ollaan myönteisesti suhtautumassa kaiken kokoisiin ihmisiin. Me halutaan olla kehopositiivisia, halutaan antaa keho rauha, mutta halutaan myöskin se, että silloin kun lihavuus on pulma ja siihen halutaan apua, niin myöskin halutaan, että on rauha tarjota hoitoa ja että me pystytään tosiaan lihavia auttamaan monenlaisissa erilaisissa tilanteissa. Meillä on semmoinen kappale tuolla meidän käypähoitosuosituksessa sekä lasten että aikuisten puolella, jossa puhutaan kuitenkin myös painoneutraaliudesta. Eli sellaisesta tilanteesta, että varsinaista sellaista laihtumista ei tavoitella. Se voi olla erilaisista syistä johtuvaa, esimerkiksi siitä syystä, että jos taustalla on syömishäiriötä ja ajatellaan, että raju laihduttaminen laukaisee uuden syömishäiriöepisodin, niin silloin on parempi puhua painoneutraalisti ja keskittyä siihen hyvinvointiin ja terveyden ylläpitämiseen muilla keinoin. Nämä on uusia kappaleita, lukekaa, ne on kiinnostavasti kirjoitettu psykologisin ottein. Meillä on paljon potilaan kohtaamista, meillä on lihavuuden puheeksiottoa, tämän tyyppisiä asioita ollaan sinne otettu myös. Me ollaan myös puhuttu lihavuuden määritelmästä. Tästähän me voitaisiin oikeastaan keskustella nyt vähän laajemminkin tässä yhteiskunnassa, onko lihavuus sairaus vai onko lihavuus erilaisten muiden sairauksien riskitekijä. Tästä on hyvin paljon erilaista kiinnostavaa keskustelua ollut. Mä voisin tästä filosofoida vaikka seuraavan tunnin, mutta koska on paljon muitakin asioita, niin jätetään tämä tähän. Me olemme määritelleet lihavuuden pitkäaikaissairaudeksi sillä tavalla ja sen vuoksi, että lihavuuteen täytyy terveydenhuollossa panostaa. Lihavilla täytyy olla mahdollisuus yhdenvertaiseen hoitoon ja tämmöinen, että ajatellaan, että siinä on tämmöinen tietynlainen sairauselementti, niin se antaa mahdollisuuden hoitoon paremmin kuin se, että se olisi itse aiheutettu jonkinlainen pienimuotoinen mahdollinen riskitekijä vain muille sairauksille. Mihin meidän diat menivät? Mä voin ottaa ne tuohon läppärille ja mä voin jatkaa puhetta. Voin mä tietysti puhua tässä ilman diojakin, mutta se ei liene ongelma. Mä voin puhua lihavuudesta joko 5 minuuttia tai 5 tuntia, aivan minkälaisen ajan ikinä mulle annattekaan. Nyt se ei näy täällä mulla. Mä tarviin sen, koska mulla on niin huono näkö, että mä en näe tonne asti. Katsotaan, mitä sieltä tulee. Meillä on iso uusi ehkäisyosuus. Erityisesti aikuisten kohdalla aikaisemmassa suosituksessa ehkäisy oli varsin puutteellisesti kerrottu. Mutta nyt siitä on iso uusi ehkäisyosuus ja meillä on siitä myöskin tässä tänään tarkempi puheenvuoro. Tosiaan aikuisten ja lasten hoito on synkronoitu niin pitkälle kuin se on mahdollista, mutta haluttiin pitää ne kuitenkin tietyllä tavalla erillään, koska niissä on paljon omia erityispiirteitä. Sitten meillä on uusi kappale kokonaan raskaana olevista ja uusi kappale kokonaan iäkkäistä. Me ollaan haluttu tässä nyt painottaa erittäin tärkeänä asiana sitä, että perusterveydenhuollon rooli on vahva ja me toivotaan, että siihen
meidän terveydenhuolto antaa mahdollisuuden, että perusterveydenhuollossa olisi mahdollisuus hoitaa lihavuutta, organisoida lihavuuden hoito sillä tavalla, että se on tasavertaisesti saatavilla kaikkialla Suomessa. Ja perusterveydenhuoltoon kuuluu työterveys. Ja tietysti sitten on myöskin opiskelijaterveydenhuolto, jossa toivotaan, että lihavuuden hoitoa myöskin on mahdollista toteuttaa. Me ollaan otettu tähän näistä lihavuuden hoitomenetelmistä aluksi mini-interventio, eli silloin kun on aikaa vähän ja kuten yleensä lääkärin vastaanotolla on, niin mini-interventio voi toimia semmoisena lähtölaukauksena. Sen tarkoituksena on pitää lihavuuden hoito sellaisessa positiivisessa ja kannustavassa mielessä esillä ja antaa muutamia käytännön etenemisvaihtoehtoja potilaan kanssa yhdessä miettien. Sitten meillä on paljon ravitsemuksesta, liikunnasta, unesta, psykologiasta ja tämä on nyt sitten se uutuus tavallaan, mikä täällä on. Eli me ei olla nyt tässä pelkästään porkkanalla päähän tyyppisesti opastamassa potilaita, vaan meillä on tämmöinen hyvin paljon laajakantaisempi ajattelutapa ja tietyllä tavalla semmoinen pehmeämpi, mutta samalla tavalla käytännönläheisempi kuin aikaisemmin. Me halutaan oikeasti sanoa, kuinka lihavuutta hoidetaan, ei vain koko ajan muistuttaa, että lihavuus on riski muille sairauksille tai lihavuuteen pitää puuttua, vaan me halutaan tässä käytännönläheisesti kertoa, kuinka se todellisuudessa tehdään. Ja tähän tarvitaan moniammatillinen tiimi ja tämä on tietysti nyt sitten se resurssikysymys ja se haaste. Eli silloin kun tätä moniammatillista tiimiä ei ole mahdollista muodostaa, silloin kun ei ole käytössä ravitsemusterapeutti, psykologi, liikuntavalmentaja tai fysioterapeutti, sosiaalihoitaja, toimintaterapeutti, lääkäri, erilaiset lääkärit, kirurgit, sisätautilääkärit, yleislääkärit, hoitajat, mielenterveyshoitajat. Silloin kun tämmöistä niin kuin näin laaja-alaista moniammatillista tiimiä ei ole käytettävissä, mikä on varmasti tilanne suuressa osassa Suomea, niin silloin kuitenkin se, että lihavuuden hoitoon kuuluu niin kuin monet erilaiset asiat, niin meistä jokainen joutuu toimimaan jonkinlaisena keittiöpsykologina tai jonkunlaisena ravitsemuksen ohjaajana, vaikka se ihan virallinen terveydenhuollon pätevyys siitä puuttuukin. Mutta se ymmärrys potilaalle tulee kuitenkin näistä meidän hoitokontakteista, että me laaja-alaisesti katsotaan tätä asiaa, joten ei jäädä kiinni siihen resurssivajeeseen, mikä meillä on, vaikkakin sitä kohden halutaan koko ajan pyrkiä. Sitten me ollaan uudistettu erikoissairaanhoidon lähettämisen kriteereitä, puhutaan niistä kohta myöhemmin. Meillä on kaksi uutta lääkettä ja meillä on lihavuusleikkauksesta uudistuksia. Etenkin se, että tämä edeltäkäsin toteutettava laihdutus on alennettu nyt 5% aikaisemmasta 7%. Ja sitten me ollaan myöskin alennettu BMI-rajaa tyypin 2 diabeteksessa 30. Noin, no niin. Tässä te näette vasemmalla tämmöisen minun seniorikollegoideni alun perin lanseeraama tämmöinen kuvainnollinen, havainnollistava kuva siitä, kuinka lihavuus on, tai kuinka paljon lihavia on Suomessa ja kuinka paljon tässä me pystytään tätä hoitoa tarjoamaan. Eli Suomessa on BMI yli 25, aikuisia laskin itse tuolta tilastokeskuksen ja THL:n yhteisistä tietokannoista. Meillä on melkein 3 miljoonaa ylipainoista työikäistä aikuista ja yli 1 miljoona lihavaa aikuista, jotka näkyy tuossa isoina neliöinä. Ja nuo pikkuneliöt on niitä suurin piirtein arvioituja määriä, kuinka paljon me voidaan hoitaa lihavia terveydenhuollossa. Nyt se iso ongelma on se, että meillä ei ole minkäänlaista käsitystä, kuinka paljon ryhmähoitoa tarjotaan, kuinka paljon yksilöhoitoa tarjotaan. Eli nämä on täysin arvioita ja todennäköisesti yliarvioita. Me tiedetään, että painonhallintatalon digitaaliseen valmennukseen tulee noin 1500 potilasta vuodessa ja me leikataan noin 1000 potilasta vuodessa. Eli jos me noita neliöitä tuosta vuosi vuodelta kerrytetään, niin me joudutaan aika monta vuotta lihavuutta hoitamaan ennen kuin me ollaan nykästy edes jonkinlaista merkittävää osaa meidän apua tarvitsevista. Eli ihan oikeasti me tarvitaan nyt lihavuuden hoitoon terästäytymistä. Me tarvitaan se, että me ei millään verukkeella enää estetä lihavien potilaiden hoitoon pääsy,
Korona oli nyt aivan massiivinen esimerkki siitä, kuinka tällä tavalla kävi. Edelliseen kerran sikainfluenssa lopetti ryhmähoidot kaupungeista ja yksilöhoitoihin ei ollut sitä vähää mahdollisuutta. Ja nyt korona teki tietysti sen moninkertaisesti. Mutta me ollaan samanaikaisesti nähty, että me ollaan pystytty digitaalisesti valmentamaan, me ollaan siirrytty Teams tai muihin ympäristöihin, jotka on samanaikaisesti tietoturvallisia, esimerkiksi ryhmähoidoissa. Ja näin ollen me ollaan saatu sitä hoitoa kuitenkin järjestettyä. Me ollaan tehty etävastaanottoja, puhelinvastaanottoja, videovastaanottoja. Ja nyt kun tilanne oli ainakin kesällä rauhallinen, niin me myös pystyttiin jatkamaan ihan tavallisia vastaanottokäyntejä lihaville potilaille. Ja tosiasiassa myöskin korona on tehnyt sen, että valmistauduttiin siihen koronaan niin valtavasti, että osa terveydenhuollon henkilöstöstä suorastaan odotteli, että tuleeko jotain töitä. Ja tässä on nyt tämmöinen ristiriita, eli samanaikaisesti me ajetaan alas tärkeitä hoitomuotoja ja samanaikaisesti sitten odotellaan vähän, että kuinkahan tässä lopultakin käy. Eli nyt on mun mielestä aika uudelleen puuttua näihin tärkeisiin hoidon kohteisiin, joita lihavuus tyypillisesti edustaa. Ja etenkin, jos me nyt vielä ollaan maailmalla koronasta huolestuneita, niin me tiedetään, että lihavuushan on yksi kaikkein merkittävimpiä koronan vaikean tautimuodon riskitekijöitä, jonka takia myöskin lihavuuden hoitoon täytyy panostaa. No niin, siitä saitte saarnan. Mutta lihavuuden hoidon tai tämän käypähoidon keskeisen sanoman, se on tullut tässä jo esillekin, mutta katsotaan se vielä kertaalleen. Eli tämä lihavuuden hoitoon pääsy on taattava valtakunnallisesti. Hoidon tasokkaaksi toteuttamiseksi täytyy resurssoida riittävästi osaavaa henkilökuntaa. Pääosa hoidosta tapahtuu perusterveydenhuollossa, mukaan lukien työterveys- ja opiskelijaterveydenhuolto, mutta sitten erikoissairaanhoidon ja perusterveydenhuollon kiinteää yhteistyötä täytyisi lisätä. Ja me erikoissairaanhoidossa ainakin omalta osaltani voin sanoa hyvin mielellämme, tuemme perusterveydenhuoltoa ja tehdään yhteistyötä näissä merkeissä. Sitten erikoissairaanhoitoon lähetetään hankalahoitoiset tai monisairaat potilaat, joiden hoito ei ole perusterveydenhuollossa mahdollista. Ja lihavuutta hoitaa moniammatillinen tiimi. Sitten silloin, kun potilasta arvioidaan siellä vastaanotolla, niin mä monesti ajattelen asiaa tämän kaavion kautta. Eli lihavuuteenhan liittyy valtava määrä erilaisia liitännäissairauksia, koska niitä on niin paljon ja niitä on päästä varpaisiin. Näette tässä kuvassa, joka on siellä meidän käypähoitosuosituksessakin, niin niitä on karkeasti kolmea erilaista lajia. Meillä on mekaaniset, meillä on metaboliset ja meillä on mentaaliset liitännäistilat. Ja kun vastaanotolla on kiire, niin jos ajattelee nämä kolme M:ää nopeasti mielessään, onko potilaalla mekaanista haittaa lihavuudesta, onko hänellä metabolisia ilmentymiä tai onko hänen mentaalisessa mielenterveyspuolessaan jotain sellaista, joka kytkeytyy lihavuuteen joko syy- tai seuraussuhteen avulla, niin silloin se kokonaisarvio on aika nopsaan loppujen lopuksi tehty. Sitten lihavuuden hoidosta myöskin tämä kaavio on mun mielestä hyvä, koska tämä yksinkertaistaa asian. Lihavuuden hoitohan ei ole kauhean monimutkaista. Toki se on sillä tavalla haasteellista järjestää, että kun se on pitkäaikaista, niin siinä tarvitaan se hoitosuhde pitkäksi aikaa. Mutta joka tapauksessa kaikki voi toteuttaa lyhytinterventiota eli mini-interventiota. Sitten meillä on tämä varsinainen elintapamuutospalkki, meillä on perinteiset ruokavaliot ja liikunnat, mutta meillä on yhä keskeisemmässä roolissa siellä psykologia, uni, stressinhallinta, erilaiset tämmöiset muut tekijät, jotka sitten positiivisessa mielessä, kun niitä saadaan kuntoon, tukee hyvän ruokavalion ja liikunnan ylläpitämistä. Elintapamuutos voidaan toteuttaa monilla eri tavoilla, lähtien etävastaanotoista tai digitaalisista, esimerkiksi painonhallintatalo, tai sitten ryhmähoidon muodossa, tai sitten yksilövastaanotoilla esimerkiksi. Sitten meillä on erittäin niukka energiainen dietti, meillä on lääkkeitä ja meillä on leikkaus. Ja tuossa on tavallaan noita BMI-rajoja tuossa, eli silloin kun puhutaan enestä tai lääkehoidosta, niin meillä on BMI-rajana 30 tai 27 ja lisäsairaus. Tai sitten jos puhutaan leikkauksesta, niin meillä on BMI-rajana
40 ilman lisäsairauksia, 35 lisäsairauden kanssa, tai sitten jos on huonossa hoitotasapainossa oleva tyypin 2 diabetes, niin BMI-raja 30. Ja ennen leikkausta tosiaan toivotaan, että on tuo 5% konservatiivinen laihtumistavoite toteutettu. Sitten erikoissairaanhoidon lähettämisen kriteerit aikuisilla. Tässä on nyt sitten tämä, että tietenkin silloin, jos arvioidaan, että tarvitaan lihavuusleikkausarviota, niin silloin on hyvä se erikoissairaanhoidon lähete jo suoraan ajatella. Tai sitten, jos on hankalahoitoinen lihavuus tai joitain vaikeita liitännäissairauksia, ja silloin, kun yhtä aikaa tämä hoito perusterveydenhuollossa ei ole tuottanut tulosta, niin silloin on aihe erikoissairaanhoitoon lähettämiseen. Nämä on toki ehdotuksia ja suosituksia, eivät millään tavalla täysin poissulje muidenkaan tyyppisten potilaiden lähettämistä. Älkää arastelko erikoissairaanhoidon konsultaatiota, vaikka nämä kriteerit eivät aivan juuri noin toteutuisikaan. Ja sitten me toivotaan, että joka tapauksessa potilas on painoindeksiltään yli 35, tai sitten jos on joku liitännäissairaus tai yli 40, ja sitten tosiaan lihavuusleikkauksia tyypin 2 diabeteksen kohdalla se BMI 30. Me toivotaan, että potilas on halukas ja valmis lihavuuden hoitoon. Ja sitten lisäkriteereinä tosiaan tuli leikkauksessa toi tyypin 2 diabetes nyt jo moneen kertaan sanottuna, ja sitten tämä 5% laihtumistavoite. Sen tarkoituksena on todellakin todentaa se, että potilas sitoutuu niihin lihavuusleikkauksen myöhemmin edellyttämiin elintapamuutoksiin ja yhteistyöhön terveydenhuollon kanssa. Jos tämä on kynnyskysymys, jos halutaan, että ajatellaan, lähettävä lääkäri arvioi, että potilas niin kuin varmasti hyötyisi lihavuusleikkauksesta, mutta ei jostain syystä ole ennalta käsin tuota 5% laihtumista siellä perusterveydenhuollossa saatu toteutettua, niin potilaan voi myös lähettää esimerkiksi painonhallintataloon, jossa tämä voidaan toteuttaa, ja sen lähetteen erikoissairaanhoitoon voi sitten tehdä sen jälkeen. Eli tärkeintä on se, että se perushoito on tapahtunut, on jotain yritetty perusterveydenhuollossakin, ja sitten se lähete sen jälkeen ja yhteistyö erikoissairaanhoidon kanssa sen jälkeen alkaa. Mulla olisi niin paljon erilaisia asioita teille kerrottavana, mutta aika näköjään rientää. Mulla on joku nopeutus tässä ajassa. Se varmaan menee mun kohdalla paljon nopeammin kuin muiden ihmisten. Mutta joka tapauksessa meillä tulee elintapahoidosta paljonkin vielä tänään puhetta, mutta mä nopeasti vaan sanon, että elintapahoitoon liittyy potilaan tilanteen kartoittaminen, elintapamuutosten ja motivaation edistäminen ja tavoitteiden asettelu, psyykkisen hyvinvoinnin kartoitus, syömisen hallinta on tärkeää. Meidän suurimmalla osalla meidän potilaistahan on ongelma juurikin siinä, että se syömisen hallinta meinaa vähän karkaa käsistä, ja on se draivi syödä, joka on voimakkaampi kuin semmoisella ihmisellä, joka onnistuu pysymään normaalipainossa. Sitten meillä on nämä ravintotottumukset, arvioidaan sitä, onko syömishäiriöoireilua, tehdään fyysisen aktiivisuuden lisäämiseksi suunnitelma, unen kartoitus ja sitten tosiaan tämä pitkäaikassuunnitelma. Meillä on nyt tuonne käypähoitosuositukseen kirjattu tämmöinen, että suositellaan ensimmäisen puolen vuoden aikana 1-2 tapaamista kuukaudessa, alussa viikoittain yhteensä 14 kertaa tai enemmän. No niin, nyt moni ihminen kauhistuu, että meidän keskuksessamme ei ole mahdollista 14 kertaa potilasta vuoden aikana tavata. Jos näin on, silloin tehdään se, mikä on resurssien puolesta mahdollista, mutta muistakaa, että tällä tavalla käypähoitosuositus, joka siis kartoittaa näytön, sanoo, näin oikeasti pitäisi tehdä. Meillä pitäisi oikeasti olla pitkät hoidot, yli vuoden tai vuoden hoidot, ja niissä pitäisi olla monta tapaamiskertaa. Sitten meillä on erittäin niukka energiainen dietti. Mä ehkä jätän ajanpuutteen vuoksi tämän pois, mutta sanon siitä muutaman tärkeän asian. Siis näähän on näitä pusseja, joita käytetään. Yleensä menee niin, että naiset käyttää 5 pussia, miehet 6 pussia, vähän tuotteesta riippuen päivässä. Mutta näissä on ongelma näissä pusseissa yksistään. Niissä on liian vähän proteiinia, niissä luultavasti on liian vähän joitakin rasvahappoja. Ja sitten kuituahan niistä ei tule juuri nimeksikään. Tämän vuoksi me aina ennen aikana käytetään kasviksia, juureksia ja myös proteiinilisää. Ja sitten
ja sitten tietysti lääkärin täytyy arvioida, tarvitaanko ennen aikana lääkemuutoksia. Näistä kaikista on siellä käypähoitosuosituksessa hyvät tiedot. Ja sitten tosiaan ennen voi toteuttaa joko ryhmässä yksilönä, myös painonhallintatalossa, jos lähetätte painonhallintataloon. Sitten, koska enessä on niin voimakas se painon takaisin nousu taipumus, niin me ollaan myöskin opastettu enen purku tässä käypähoitosuosituksessa huomattavasti tarkemmin. Eli se tapahtuu hiljakseen yleensä noin 5-6 viikon aikana. Lukekaa siitä. Sitten meillä on muutama uusi lihavuuslääke. Tämä olisi oma luennon aiheensa jo sinällään, mutta tässä riittänee nyt. Mä voin jakaa nämä diat teille, mutta ajanpuutteen vuoksi en niitä kaikkia tutkimustuloksia niin tarkasti käy läpi. Se näyttö osoittautuu sitten näissä mun dioissa, kuten siellä käypähoitosuosituksessakin. Mutta riittänee sanoa, että Xenical on meillä jo kauan aikaa käytössä ollut lääke, jonka tarkoituksena on vähentää rasvahappojen imeytymistä suolesta. Ja näin ollen se vähentää energian imeytymistä ja rasvojen imeytymistä noin kolmasosalla. Mutta tässä on se sitten probleemi, että se syömisen hallinta ja se ruokahalu, joka oli juurikin se keskeinen ongelmakohta suurella osalla potilaista, niin siihen ei tule vielä puututtua millään tavalla. Sen sijaan nyt nämä kaksi uutta lääkettä, Mysimba ja Saxenda, pureutuu juuri tähän nimenomaiseen ongelmaan. Eli sekä Mysimbaa käyttämällä että Saxendaa käyttämällä potilaat saavat hyödyn siitä, että se syömisen halu ja erilaiset makean ja suolaisen ja rasvasen himot vähenee, on mahdollista syödä pienempiä annoskokoja, ei tee jatkuvasti mieli napostella, ei erityisesti tee mieli näitä epäterveellisiä herkkuja, jonka takia näissä on nyt sitten hyvinkin paljon potentiaalia ja näitä tulee ryhtyä käyttämään enemmän jatkossa aikuisilla. Mysimba on tablettilääke, sen annosnosto on esitetty tässä ja näette sitten noista dioistakin sen. Eli tavoite on päästä 4 tablettiin päivässä. Ja tässä sen verran vielä sanon, että koska tällä lääkkeellä on sellainen vaikutus, että se hiukan virkistää, eli voi olla univaikeuksia, niin sen takia tuo iltatabletti ei ole myöhään illalla, vaan mieluummin alkuillasta siinä 4-5 maissa, ja samanaikaisesti se myös sitä mahdollista iltapuputusta sitten estää. Ja sitten näin ollen päästään siihen tavoiteltuun annokseen joidenkin viikkojen kuluessa, ja puhutaan sitten vielä käytön jatkamisesta tässä myöhemmin, kun sanon myös näistä liraglutidista, joka oli sitten tämä, toi oli tablettilääke, toi Mysimba liraglutidi on pistettävä lääke, ja sitä käytetään sitten myöskin siten, että annosta nostetaan pikkuhiljaa sitten viikko kerrallaan, eli ensimmäisen viikon tai ensimmäisen 2 viikon ajan 0,6 milligrammaa, seuraavalla viikolla käytetään 1,2 milligrammaa annosta ja niin edespäin sitten useiden viikkojen kuluessa nostetaan. Sekä Mysimbassa että Saxendassa tämä annosnosto tehdään hitaasti sen takia, että se kaikkein tyypillisin sivuvaikutus on pahoinvointi ja sitä halutaan estää, ettei sitä tule. Ja näin ollen, jos potilaalla on pahoinvointia, niin silloin sitä voi myös sillä tavalla jarruttaa, että ei mennä ihan niin nopeasti tuonne noille korkeille annoksille sitten. Kuinka pitkään lääkitystä tulee käyttää? No, se on hyvä kysymys. Voisin heittää vastakysymyksen, kuinka kauan täytyy käyttää verenpainelääkkeitä, kuinka kauan täytyy käyttää diabeteslääkkeitä. On kyse pitkäaikaissairaudesta. Ihan yhtä kauan periaatteessa täytyisi käyttää lihavuuslääkkeitä. Mutta lihavuuslääkkeissä on tällä hetkenä pulmana se, että Kela ei niitä korvaa ja siitä saattaa tulla sitten arvokasta potilaalle noin rahallisessa mielessä, ja sen takia joskus sitten joudutaan näitä lihavuuslääkkeitä purkamaan, mutta se minun mielestäni täytyisi tapahtua hyvin pitkän käytön jälkeen ja myöskin hyvin hitaasti annosta vähitellen laskien ja painoa jatkuvasti seuraten, ettei painon takaisin nousua ilmaannu. Noin. Mennään näistä sitten eteenpäin ja vielä viimeiseen kohtaan eli lihavuusleikkaukseen. No niin, meillähän on kaksi kaikkein yleisintä lihavuusleikkaustyyppiä Suomessa edelleenkin käytössä, lihavuus mahalaukun ohitus ja mahalaukun kavennusleikkaukset, joista on Suomessakin tehty hirmu hyviä pitkäaikaistutkimuksia, ja nämä on aika lailla samantyyppiset tuloksiltaan ja teholtaan, mutta ohitusleikkaus on aavistuksen
verran parempi painonlaskussa ja sitten myöskin diabeteksen remissioon saattamisessa. Lihavuusleikkaus edellyttää 5% painonlaskua. Tokikaan se ei ole mikään absoluuttinen, juuri 5%, mutta sen tarkoitus on katsoa, että potilas on saanut asianmukaisesti konservatiivista hoitoa ja hän on itse sitoutunut ja osoittanut halukkuutensa yhteistyöhön terveydenhuollon kanssa, koska sitten sen täytyy sen yhteistyön jatkua koko loppuelämä tämän lihavuusleikkauksen jälkeen. Sen takia juuri sitten potilaan on kyettävä muuttamaan syömistottumuksiaan leikkauksen edellyttämällä tavalla, ettei hänelle tule myöhemmin mitään vitamiini- tai proteiinipuutoksia. Ja sitten kun nuo kaksi on toteutunut, niin endokrinologian poliklinikalle voi tehdä lähetteen. Muut lihavuusleikkauksen indikaatiot on nämä painoindeksit, joista on nyt ollut jo tänään monta kertaa puhetta. Ikä on liukuva, mutta kyllä alkaa 60 korvilla olla hiukan kiire sitten saattaa asioita siihen malliin, että lihavuusleikkaus voidaan vielä turvallisesti toteuttaa. Ei saa olla päihdeongelmaa, ei saa tupakoida. Ja sitten erityisiä harkintoja toteutetaan, jos on mielenterveysongelmia ja syömishäiriöt pitäisi saada kuntoon edeltävästi. Meillä on paljon erilaisia paikallisia käytäntöjä ja niihin ei tarvitse tässä mennä, mutta niihin liittyy monia erilaisia esitutkimuksia lihavuusleikkauksen turvallisuuden todentamiseksi ja sitten myöskin jälkiseuranta on tärkeää. Tässä on näitä jälkiseurannan tärkeitä elementtejä. Eli potilas on ensin erikoissairaanhoidon seurannassa jonkin aikaa, mutta sitten hänen tulee itse huolehtia vuosittaiset seurannat perusterveydenhuoltoon, joissa sitten toteutuu tämä, että katsotaan, onko ravitsemus kunnossa, onko terveydentila kunnossa ja onko potilas liikkunut, onko hänen mielenterveytensä ok. Ja tässä on labratutkimuksia, joita suosittelemme, ja sitten suosittelemme monivitamiinivalmisteita, joista tässä sitten on koonta näissä teksteissä. Sitten vielä mulla on kaksi asiaa lyhyesti. Moni miettii, että mistä tätä tietoa saisi käytännönläheisesti vieläkin tarkemmin, niin menkää, te pääsette kaikki VRK-kortilla Terveyskylän ammattilaisosioon, josta sitten löytyy tämän näköinen sivu. Ja sieltä löydätte paljon meidän kuopiolaisten kanssa yhdessä kokoamia ohjeita ja hoitomalleja. Ja sitten myöskin nyt tässä on puolueellinen tietenkin puheenvuoro tämä painonhallintatalo, mutta muistakaa käyttää painonhallintataloa, joka on ympäri Suomen mahdollista lähettää potilaita lääkärin lähetteellä meidän hoitoomme. Me toteutetaan silloin vuoden mittainen elintapahoito, johon voi myös yhdistää enedietin ja jos aloittaa esimerkiksi potilaalle lääkityksen, niin siinäkin yhteydessä sen elintapahoidon voi toteuttaa meidän kautta. Näin tässä on potilas, joka vielä tässä jojottelee, mutta kun me päästään asianmukaisesti hänen kanssaan terveydenhuollossa eteenpäin yhteistuumin, niin saadaan potilas jatkamaan matkaa tällä painonhallinnan tiellä. Kiitos. Päivi, oletko perillä kysymyksistä? Mä oon jo ylittänyt aikani, mutta ehkä tässä voi ajatella myös niin, että koska tämä tallenne näkyy sitten myöhemmin, niin jos meillä hiukan menee aika yli, niin ollaan kuitenkin niin tärkeän asian äärellä, että keskustellaan vielä pikkuhetki. Joo, ja itse asiassa meillä on keskusteluaikaa tuonne puoleen asti, että nyt voidaan katsoa noita kysymyksiä. Kappas vaan. Mä voin niin, nostaa tuolta noita kysymyksiä, mutta kiitos Riitta ja kiitos Kirsi erinomaisista puheenvuoroista. Mä täältä chatista nostan teille kysymyksiä ja sitten mulla on tullut sähköpostillakin joku kysymys. Eli ihan yleisenä kysymyksenä ensin, että miten aikaisemmat suositukset ovat käytännössä toteutuneet? Et ovatko THL ja yliopistot tai muut instanssit tutkineet, mitä neuvola- ja kouluterveydenhuollossa, muilla terveydenhuollon alueilla, lasten ja nuorten hoidossa ja ennaltaehkäisyssä todellisuudessa tapahtuu? Pitkä haluatko kysymys. Riitta tulla tänne
tämä oli kaikeksi onneksi lapsiin kohdistuva kysymys, koska mä olisin melko pulassa, jos aikuisista vastaisin, mutta ehkä mä joudun sen nyt tekemään sitten oma-aloitteisesti. Vaikea kysymys se on mullekin, eli ei ole mun tiedossa, että sitä olisi tutkittu tai että mihinkään me. Totta kai se ylipainon lihavuuden diagnoosi ICD-10-koodilla kirjautuu, mutta se, että mitä heille vaikka diagnoosi tehtäisiin, niin miten aktiivisesti hoitoa toteutetaan, niin ei siitä ole tutkittua tietoa. Ehkä tämäkin pitäisi sitten harkita, miten sitä voisi seurata. Me ollaan tehty 10 vuotta sitten sellainen selvitys HUS-alueelta vain todetaksemme, että surkealla tolallahan se oli. Eli kyllä lihavuuden hoito on erittäin hajanaista, epätasa-arvoista ja näin ollen mä mietin nyt, että miten ankarasti mä uskallan tästä nyt sitten sanoja laittaa, mutta kyllähän jos me ihan rehellisiä ollaan, niin lihavuutta hoidetaan huonosti. Ja näin ollen, nyt kun meillä on näin hyvä käypähoitosuositus, ei ne toki ne entisetkään huonoja ollut, mutta tämä on nyt merkittävästi modernisoitu, parannettu versio, niin eikö niin, että nyt on aika tarttua toimiin. Lihavuuden hoito ei ole vaikeaa, se ei ole mitenkään sillä tavalla sen kummallisempaa kuin mikään muukaan asia terveydenhuollossa, etteikö me saataisi sitä toteutumaan. Mä mietin esimerkiksi omalta osaltani, kun mä valmistuin lääkäriin, olin hurjan kiinnostunut lihavuudesta, mähän olin jo väitellyt ja mä olin tosiaan niin kuin paljon lihavuutta tutkinut. Mä menin ensimmäiseen työpaikkaani ja ensimmäisenä päivänä mulle tulee se lihava potilas siihen vastaanotolle. Ja sit mä oon, että mitä mä nyt teen, kun mä olen tätä niin kuin koko aikuisikäni vatvonut tätä lihavuutta erilaisten tutkimusten myötä, mutta mulla ei olekaan niitä työkaluja tässä käytännössä, kun se potilas siinä mun vastaanotollani on. Ja tavallaan mä uskon, että tämmöinen tilanne on hirveän monilla terveydenhuollon ammattilaisilla, että me vähän pelätään sitä lihavuuden puheeksiottoa ja me pelätään sitä, että mitä me nyt tehdään. Kun meillä ei ole ryhmiä, meillä ei ole työparia, meillä ei ole sellaista niin kuin prosessia, johon lihavuus ja lihavuuden hoito istuisi. Mutta koska mulla on tämä oma kokemus, niin mä voin kertoa, että siitä pääsee helposti yli sillä tavalla, että asettautuu keskustelutasolle sen potilaan kanssa ja ruvetaan yhdessä miettimään. Sille potilaalle voi sanoa, että nyt mä haluan auttaa, mutta meillä on aika vähän resursseja, mutta miten me voitaisiin junailla tämä asia sinun mielestäsi parhain päin niin, että me saataisiin edes jotain tehtyä. Ja nythän meillä lisäksi sitten on näitä uusia työkaluja. Meillä on digitaalisia työkaluja, meillä on uusia lääkkeitä, meillä on lihavuusleikkaus, jota pitäisi enenevästi käyttää. Niin kyllä meidän täytyy terästäytyä ja meidän täytyy niin kuin sellaisesta kuplasta myöskin pikkasen uskaltaa tulla ulos ja viedä asioita aidosti eteenpäin. Voisin vaan lyhyesti tähän lisätä sen, että nyt kun meillä on tämä kans hyvin ajankohtainen ja paljon uutisoitu fakta, että Suomeen syntyy lapsia vähemmän ja vähemmän, niin mä haluaisin lainata Suomen lastenlääkäriyhdistyksen puheenjohtajan kommenttia tähän, että nyt meillä on kuitenkin mahdollisuus meidän olemassa olevan neuvolajärjestelmän ja kouluterveydenhuollon kautta pitää entistäkin parempi huoli niistä lapsista ja nuorista, jotka meillä täällä Suomessa kasvaa. Eli, jos mä omaa lääkäriuraa ajattelen, kun olin koulutuksessa erikoistuvana lääkärinä, niin oli jonkinlainen asenneilmapiiri vielä minua huomattavasti vanhemmilla kollegoilla, että ei sitä lihavaa potilasta kannata hoitaa, ei se onnistu kuitenkaan. Ja mä uskoisin, että tässä on kuitenkin tapahtunut tässä asenteessa iso muutos, ja se on hirveän tärkeä alku, jos meidän asenne ei ole oikea, tämä just, että halutaan auttaa sitä vastaanotolla olevaa potilasta, vaikka resurssit olisi rajalliset, niin silloinhan se ei tule onnistumaan tietysti. Joo, kiitos. Tuohon osaamiseen ja suositusten ja hyvien käytäntöjen menetelmien käyttöönottoon tuolla terveydenhuollossa, siitä on tullutkin useampi kysymys ja kommentti, että
että miten esimerkiksi terveydenhoitajien peruskoulutuksessa lihavuus, että onko siellä riittävästi osaamista ja myös esimerkiksi näiden motivoivan haastattelun käytäntöjen soveltamisesta siellä elintapaohjauksessa ja muuta, niin siitä on tullut useampi kommentti ja kysymys tähän liittyen. Haluatteko sitä kommentoida? Jos siellä kuulijakunnassa on ihmisiä, jotka toimii terveydenhoitajien tai sairaanhoitajien opetuksessa, niin kommentoikaa ihmeessä. Mä en tiedä siitä asiasta. Itse olisi kyllä tärkeää se selvittää, ja varmasti siellä on paljon potilaan kohtaamista kaikissa sairaustiloissa. Ja sitten lihavuuden hoidon osalta uskoisin, että kyllä sitäkin nykypäivänä varmasti käsitellään. Mä voin sanoa lääketieteellisen opetuksesta Helsingin osalta sen, että tässä on tehty merkittäviä parannuksia. Siellä on tiukka se ohjelma, kurrikulum, miten lihavuuden saa sinne mahtumaan, mutta me ollaan sitä saatu huomattavasti lisättyä sekä seminaarien eli tällaisten keskustelevien tilaisuuksien että sitten myöskin potilasvastaanottojen myötä. Eli mulla käy polillani koko vuosikurssi, kaikki 120 lääketieteellisen opiskelijaa neljännen vuoden kurssilaiset, niin siihen meneekin sitten paljon sitä poliaikaa, mutta me käydään ihan käytännössä läpi sitä, että miten lihavuutta käsitellään, miten puhutellaan, minkälainen asenne on, mitkä on ne lääketieteelliset asiat, mihin kaikkiin juttuihin pitää kiinnittää huomiota. Ja mä voin sanoa, että nykynuoret on aivan mahtavia. Siis meillä on ihan huikea se osaaminen siellä nuorissa, ne on luontaisesti hirveän hyviä monet niistä. Eli mä uskon, että se asenneongelma, josta Riitta kerroit, jota on aikaisemmin ollut, se on poistumassa myös sitä myötä, että meille tulee tämä nuori valmiiksi hyvä sukupolvi, jossa sitä on erittäin vähän enää sitä ongelmallista asennetta. Joo, kiitos. Sitten täällä kysytään, että miten näkisitte yksityisen sektorin toimijoiden roolin tässä noin 3 miljoonan ylipainoisen tilanteen parantamisessa, että voisiko tehdä enemmän yhteistyötä? Tässä kaiketi sitten tulee esille tämä rahakysymys, että kuka silloin sen hoidon maksaa. Meillä on potilaita, joilla on se mahdollisuus itsellään se maksu suorittaa, ja silloin tietysti asia on yksinkertainen. Mutta kovin monessa yksityisessäkään talossa ei vielä toistaiseksi ole sellaista lihavuuden hoidon ohjelmaa, mutta monet yksityisethän sitten taas toisaalta toimii nimenomaan työterveyden kanssa yhteistyössä, jolloin sitten kaikkein parhaita, melkeinpä parhaita yksiköitä, joita olen Suomessa nähnyt, on nimenomaan yksityisen toteuttama työterveyshuolto, jossa resursseja on enemmän, niin silloin kyllä siinä sen näkee, että siellä on hirveästi potentiaalia. Se vaan täytyy se maksujumppa sitten saada kuntoon. Joo, kiitos. Tässä on pari aikuisten lihavuuden hoitoon liittyvää kysymystä Kirsille varmaankin. Eli milloin enetuotteet ovat suositeltavimpia ja onko jossain tarkempaa ohjeistusta, miten psykologinen puoli ja tuki järjestetään, halu tai himo syödä niin sanottua oikeaa ruokaa enedietin aikana? Joo, enedietistä on nyt aika massiivinen paketti, paitsi siinä meidän käypähoitosuosituksessa ja sitten sen käypähoitosuosituksen niissä lisäliitteissä, niin sitten myöskin tuolla siellä Terveyskylän ammattilaisosiossa nimenomaan. Sieltä saa semmoista ihan tekstimuotoista tietoa. Enedietti on tietysti mahdollinen aika monissakin erilaisissa tapauksissa, mutta siinä täytyy aika huolellisesti katsoa, että potilaalla ei ole ahmimistaipumusta tai syömishäiriötä lähtökohtaisesti. Se on semmoinen tärkeä poissuljettava tekijä. Toki siellä on muitakin semmoisia tapauksia, mutta kyllä sitä voidaan käyttää. Mutta silloin siinä täytyy ottaa huomioon se asia, että me ei aiheuteta potilaalle lihaskatoa enen aikana, ja sitten, että me ei aiheuteta sitä jojottelua, kun ene loppuu, niin paino palaa. Eli ene on osa pitkää hoitosuunnitelmaa, ja se voi olla sen osa jossain muuallakin kuin siinä alussa, mutta usein se on semmoinen kickstartti, joka sitten tietyllä tavalla motivoi siihen jatkoon. Ene on joillekin potilaille suoraan hyvä, ei tuu sitä himoa siihen ruokaan, mutta sitten etenkin, jos vähän lipsuu, jos antaa periksi, että syö vaikka vadelmia tai muuta hiilihydraattia, puhumattakaan, että syö jonkun pullan, jolloin se ketoosi, jossa eneen
jota enellä tavoitellaan, purkautuu välittömästi, niin silloin semmoisella 800 000 kilokalorin dietillä, jota ene edustaa, on aivan jäätävän vaikeaa olla. Eli sen potilaan pitäisi oikeasti pyrkiä pysymään siinä dietissä, mikä sille on ohjeistettu, ja nimenomaan välttämään niitä pieniä lipsauksia, koska niiden pienten lipsausten jälkeen on tosi vaikea enää pysytellä siinä niin kuin, jaksossa uudelleen. Mehän ollaan käytetty aika paljon semmoista hoitovaihtoehtoa, että meillä on sitten lääkkeet, jotka jarruttaa ruokahalua mukana siinä, ja se toimii todella hyvin. Eli käyttäkää rohkeasti kaikkia menetelmiä, ene, sen jälkeen lääkkeet, erilaiset kaikki hoitovaihtoehdot ja missä tahansa järjestyksessä, kaikki on sallittua. Ja lisäksi me ollaan käytetty lääkkeitä myös epäonnistuneen lihavuusleikkauksen jälkeen. Eli siis ihan kaikki nämä kombinaatiot ja missä tahansa hoidon vaiheessa, niin niitä on niin kuin hyvä käyttää, koska sillä tavalla me päästään paljon parempiin tuloksiin kuin vanhanaikaisilla systeemeillä. Oliko siellä vielä sitä psykologiasiaa? Mun vastaukseni siihen on varmaankin aika lyhyt. Ja valitettavasti se psykologin saatavuus on luultavasti meillä aika huono. Mutta se olisi toki hyvin keskeinen osa. Jotkut kollegoistani maailmalla sanovat, että jos he jättäisivät tiimiinsä yhden henkilön, niin se olisi psykologi. Eli siis se on ihan äärimmäisen tärkeä hoidon osanen, joka on meillä täysin alikäytetty. Mutta kartoittakaa omalta alueeltanne, pyritään myöskin jatkossa saamaan lihavuushoitoon psykologien osuutta lisää. Joo, kiitoksia vastauksista. Täällä on tullutkin vielä kommentti, että kiitos esityksestä ja kentältä havaintona, että psyykkinen hyvinvointi sekä syömiseen ja painonhallintoon liittyvät ajatukset, tunteet ja käyttäytyminen ovat teemoja, joihin kannattaa panostaa. Se toimii oikeasti. Nyt on pari minuuttia yli puoli, mutta Riitalle vielä laittaisin tällaisen kysymyksen, mikä on tullut tuohon viestiin, että erikoissairaanhoitoon tulee huolestuttavan paljon vaikeasti lihavia lapsia ja nuoria. Ehkäisy ja hoito kuitenkin toteutuvat parhaiten perheiden arjessa. Eli miten tavallaan niin kuin perusterveydenhuollossa näkisit tämän tiimityön, sen toimivuuden ja mitä siihen voisi ehkä, miten se onnistuu? Joo, tiedän kyllä sen, että niitä lähetteitä tulee ja sitten kun sieltä somaattiset sairaudet poissuljetaan myös erikoissairaanhoidon toimesta, ja kartoitetaan, onko liitännäissairauksista merkkejä. Käytetään, meillä erikoissairaanhoidossakin on tämmöisiä lasten ja nuorten lihavuuspoliklinikoita, mutta siellä on kuitenkin mahdoton pitkäaikaista hoitoa sillä potilasmäärällä toteuttaa, eli esimerkiksi tämmöinen vuoden mittainen 4 käyntiä vuodessa, jos potilas on motivoitunut nuori, niin on järjestettävissä esimerkiksi meillä OUSissa. Ja siihen meillä tietysti on enemmän sitä moniammatillista mahdollista niin kuin sitä moniammatillista tiimiä koota. Sitten me palautetaan potilas perusterveydenhuoltoon. Ja se on todella ymmärrettävää, että siellä voi olla se yksi terveydenhoitaja ja ehkä sitten terveyskeskuslääkäri toivon mukaan, mutta se voi olla myös vaihtuva henkilö, joka ei ikään kuin ihan tällaisista syistä voi osallistua pitkäaikaiseen hoitoon, että vaikka se tiimi olisi pieni, vaikka se olisi vain minä, niin siltikin sä voit konsultoida ja erikoissairaanhoidosta varmaan saa niin kuin eväitä myös ihan paperikonsultaation kautta ja niitä mahdollisuuksia kannattaa kartoittaa, että jos se olen vain minä, joka olen kuitenkin halukas hoitamaan tätä potilastani, joka on halukas hoitoon, niin mitkä ne on ne keinot, että saataisiin niitä tapaamisia minulle, ollaanhan me sitten siinä kahdestaan, ja mikä on mahdollisuus saada ravitsemusneuvontaa edes harvakseltaan, vaikka käymällä siellä erikoissairaanhoidossa ihan sen takia, tai psykologista apua, että se vaihtelee tosi paljon paikkakuntakohtaisesti, mutta sanoisin, että yrittänyttä ei laiteta, eli se hyvä asenne ja yritys siihen oikeaan suuntaan, niin kuitenkin tarvitaan. Ja toivon mukaan sitten, kun tätä asiaa pidetään pinnalla ja esillä, ja sitä kannattaa pitää myös siellä omassa työpisteessä, että miten me saataisiin parannettua niitä resursseja
juuri siellä Suomussalmella tai kaukana Lapissa, että mitkä ne meidän keinot on, myöskin digivaihtoehtoja unohtamatta. Mä voisin vielä tähän sanoa, että kyllä kun me ollaan siis, meillä on nyt yksi hyvä esimerkki se, missä mä olen töissä, niin siellä kyllä todellakin näkee sen, että se keskeinen lihavuuden hoidon ammattilainen on hoitaja. Eli meillä pitäisi olla lihavuushoitajia, heillä on valtava ammattitaito sekä sellaisesta sairaanhoidollisesta näkökulmasta, että myös psykologisesta, ravitsemuksellisesta, liikunnallisesta, että siinä yhdessä ihmisessä, siinä hoitajassa kyllä siihen yhdistyy kaikki tämä osaaminen. Ja silloin kun meillä on vähän resursseja ja vähän mahdollisuuksia terveydenhuollossa, niin silloin minun mielestäni se kaikkein tärkein yksittäinen tekijä olisi se, että me lisättäisiin lihavuushoitajia tai me suorastaan perustettaisiin sellainen ammattinimike, vähän niin kuin diabeteshoitaja on. Kyllä tällä tavalla me saadaan paljon enemmän potilaita hoidettua kuin siten, että he käyvät harvalukuisesti yksittäisillä esimerkiksi lääkärin tai ravitsemusterapeutin vastaanotoilla.